Jos Olli Lukkari ei alakerrassa ollut mukavuusalueella, niin nyt ei ole Santtu Rehu suoraan yksin vastustajan maalin edessä, eikä tuohon palloon osu Pekari. Nyt ei ketään ole mukana lähtemässä ylöspäin, mutta niin vain Elias Pekari murtautuu maalin tekoon. Huikea suoritus Elias Pekarilta. Minä jo totean, että yhtään ei tukia ole ja mietin mielessäni, että... Sitten se olisi ollut jo uskoa. Sitten laitettaisiin tiiravaihtoa. Joo. Astala, Iiskola. Iiskola loistopassi keskelle ja Aaro Astala laittaa pallon parrun alle. Todella hieno ylivoimamaali ja ajassa 10-16. Jotka Oilersilla johtivat aina mestaruuteen saakka. Missä tehot 3+2 ja nyt on Aaro Astala jälleen maali edessä 1 ja tilanne on 3-0. Joo, no nyt tuleeko tää voimataukoa maalin jälkeen? Se näytti kotijoukkueen silmiin jo ehkä vähän liian hyvältä ollakseen totta, todella hyvä Risto Jäkseltä ja sitten Okka se paikka ja Okkanen tekee sen liigauran ensimmäisen maali. Joo. Syntyykö tästä uusi tähti? Joona Hokkanen iskee vihdoin ja viimein liigauran avausmaalinsa ja peli 4-0. Joo, mä vähän itse petyinkin siinä haastattelussa, kun kysyit, että... Ehkä niillekin vielä. Nekin joskus voi upota kuitenkin. Hokkonen. Hokkonen nyt pystyy syöttämään Vänttilälle ja Vänttilä ohjaa sen rystyllä maaliin. Jos on tullut Markus Laaksoa tänään kehuttua, niin nyt lirahtaa sitten kiusallinen maali. Joo, siinä Oilersilla pettää kyllä vaihtorytmi ilmeisesti, että siellä oli kaksi pelaajaa aivan vapaana. Hyvin Olssit hyödyntää tänne, että ei kun niin lähde vaan vaihtamaan. Jos tämä sitten herättäisi kotijoukkueen sekä yleisön, Iiskola jälleen kerran. Ketjurulletti pyörii Oilersilla ja maalin jälkeen se vaihto Jesper Silvonen tulee pelille ja saman tien kuittaa Oilers tuon Ols avausmaali. Eetu Sorvali palauttaa vierasjoukkueelle sen 4 maalin johdon, jolla se tähän toiseen erään tuli. Siinä oli katastrofiainekset ilmassa. Mutta Salmi onneksemme pystyy peliä jatkamaan ja tuntuu selviävän näin säikähdyksellä. Täältä tulee Aaro Astala, hän väijystä hattu temppua ja sen myös saa. Niin kuin sanoin, että on niin smoothin näköistä, että ihan täydessä vauhdissa nuo kädet vispaa ja se on todella vaikea veskalle. Että Okkonen loistava levitys Kimi Vänttilälle. Ja nyt kun niitä onnistumisia huudellaan sen ylivoiman perään, niin sieltä tulee kaivattu maali. Se on Kimi Vänttilä ja Oulun Luistin seuran toinen tänään. Todella hieno on myös tuo haudallamme nousu. Pekari yrittää kikata siinä Rantaniemeä ja tuntuu kikkaava vähän itseäänkin. Ja Rantaniemikin saa tässä vähän osumaan ja Tuukka Haudallampi kaventaa 6-3. Joo, hei, meillähän on jonkunnäköinen sauma, saadaan vielä ihan peli tässä. Oulun Luistin seura peliä avaa ja myöskin nämä 4 miestä on todella korkealta espoolaista karvaamassa. Suhanto heittää maali eteen, Salmi jatkaa rystyllä ja Aaro Astala ronkkii tämän illan 4. osumansa aivan kuten toisessa erässäkin kuittaa Esportoa heti seuraavassa vaihdossa Ols maali. No, se oli aika pelokasta. Todella pieneksi menee Oilers pallollinen peli. Holappa, Koivisto, Välitalo ei saa syöttöä haltuunsa. Mustonen kaukaa! Mustonen kaukaa ja peli 7-4. Joo, jälleen ihan hyvä vaihto tältä kolmoskentältä. Ja Tai Iiskolan selkäänsä sitten luo pienen eron kokeneeseen puolustaja Okkonen. Hyvä syöttö Vänttilälle ja hattua päähän! Ja Okkonen on syöttänyt kaikki maalit. Siellä on pari hattua kentälle. Hattuja lentää kentälle. Lukkari. 2:15 käyttö Vänttilällä. Lukkari keskustaa. Vaikea siirto Astala. Häneltä se 5. maali tarkistuksen muodossa vietiin kertaalleen aikaisemmin, mutta tätä ei kukaan tule pitkähuiskealta tehohyökkääjältä pois viemään. Hän epäonnistuu myöskin syötössä. Iskolalle seuraava yritys. Hän nostaa korkean pallon ja se on määrämittainen, se ylittää juuri ja juuri Roope Okkosen ja tippuu ylärimaalle. Sekunnit kuluvat loppuun ja hallitseva Suomen mestari Esport Oilers vie täydet 3 pistettä mukana lukemin 9-5. Samalla Oulun Luistin seura kärsii 7. peräkkäisen tappiossa.